Morjesta, Pakkasen Timo täällä ja nyt pistetään taas Darkest Dungeonit käyntiin. Viime jaksossa saatiin ensimmäinen bossi listittyä, mikä meni aika helposti. Katsotaan mitä tällä kertaa käy. I remember days when the sun shone and laughter could be heard from the tavern. Mitäs meillä on tarjolla täällä? Champion levelin missioneita, mitä ei kyllä vielä oteta. Tää sais näitä veteraan levelin tehtäviä tehtyä jo. Mulla olisi tuolla jo porukkaakin siihen, mutta ehkä me vielä levutetaan näitä pikkusemman levelin jätkiä vähän ylöspäin. Bumper Crop Town Eventti olisi tarjolla tuolla. Speedstone. Ei hassumpi. Houndmasterille tommonen kepukka. Plague Doctorille. Ika hyvä. Bloody Herb. Pelkästään positiivisia ominaisuuksia. Tuosta saa Shimmerin Cloakin. Tuo Speedstone toisaalta kiinnostaa. Tämmönen ihan perus vaan yksi speedia lisää, niin voisi olla hyvä. Tääkin on lyhyt. Mä nyt oikein osaa päättää. Toi olisi kyllä hyvä. Ehkä mä menen tappaa ton sijaan. Sen sijaan. Nois kaikki nämä mun koviksetkin valmiina taistelua. Sen verran vähän tuota stressiä. Pystyn mä tekemään täällä Hamletissa mitään. Mullahan on täällä sankareita tarjolla. Kyllä. Yskovitsi lähtee kyllä nyt menee. Slumped shoulders, wild eyes, and a stumbling gait. This one is no more good to us. Herobarraks ei kyllä pitäisi saada isonnettua tuohon 30. On nyt 25. Mulla ei oikein riitä noin herlumsit nyt tässä tilanteessa. Mitäs toi on? 1, 2, 3. Ja onks mulla 5 noita? On. Nyt riittää kyllä noita hiilereitä aika hyvästi. Mulla on Pita Jackson ja Kebab Jackson. Vielä täällä. Oliks mulla vielä yksi Jacksoni jossain? On Pita, Iskender ja Kebab. No, aika hyvä tilanne noitten suhteen. Ei siinä mitään, lähdetään tappaa sikaprinssiä. Sitten voi tulla aika jännää. Tää on mediumi. Saiks täällä aika paljon noita blightteja? Voi olla. Mä nyt oikein muista. 3 avainta. Nyt safkaa tarvitaan kyllä vieläkin lisää. Tää kunnolla safkaa, se on kumminkin aika halpaa. Soihtuja. Vaikka tommonen kasa. Ehkä mä noil pärjätään. Sitten sekataan trinketit. Itseasiassa ei oteta aina equip all trinkets, koska nää voi olla ihan hyvät nää. Swift Cloak, Dodge Kama, Surchichal, no ihan sama Surchichal Cloves. Oi vitsi, Weak Grip to Life. Toi on kyllä hyvä. Pääsee helposti hengestää toi raivotynnyri.
Se on nyt vaan kestettävä. Se on nyt vaan kestettävä. Toi on aika hyvä. Mut toi tulee periaatteessa vasta käyttöön Death Doorilla. Kyllä toi 15% max HPkin on aika hyvä. Kyllä mä otan toi damakeen nyt vaan. Toisaalta... Vähän kahden vaiheella nyt. Mennään. Silmä saisin ton Weak Grip Life nollattua. Oho, saisin sillä vähän lisä HP:tä. Siis se tekis kyllä vähemmän damagea, jos mä otan sen. Otetaan se, ettei se kuole. Kritikaali ja akkurasy. Kyllä me noin mennään. Pikkusen jänskettää. The ways and rituals of blood sacrifice are difficult to master. Those from beyond require a physical vessel if they are to make the crossing into our reality. The timing of the chance is imperative. Without the proper utterances at precise intervals, the process can fail spectacularly. A nameless abomination. A testament to my failures. It must be destroyed. Se on jossain tuon ylänurkassa tai sitten tuon alanurkassa. Lähdetään tästä ylöspäin. Okei, okay. Balsamin Pekka. Bloodthirsty. Mitäs Balsamin Pekan nämä ominaisuudet? No? Jatketaan. Mistä vähän blakue. Granaattia tosta noin. Okei, se pystyi vastustaa sitä oksennusta, nuuskamadon niskaa, pientä stressiä. No tää tosta judgmenttia. Ja jees. Hyvä Seppo. Seppo väistää. No niin, Raivo Tynnyri. Hieno, hieno isku Raivolta. Yöllistä advance. Sika pois pelistä. Point blankki. Näin. Näillä mennään. Ansa. Seppo Hovin pitäis hoitaa. Tota 20% toi chanssi. Se on aika paljon. Se on paljon yli 100%. Itse on tosi paljon. Mennään tosta tonne noin. Okei. Vähän taistelua. Noniin, ruuttokranaatti. Hyvä. Syytöksiä. Knowing uncertainty. Toi on tommonen. Se horror on tommonen ajan kanssa tapahtuva stressi lisääntämishommeli. Hyvä Seppo. Nyt tulee koukkuu. Ai ai. Tuli kritikaalia. Formation is broken. Maintain the offensive. Hyvin vedetty. Kylmämpi tota pistää stunnia. Hyvä. No vitsi, miksei ne lyö tota Seppoa.
fiend. Raivo pistää. Ei vitsi. Great is the weapon that cuts on its own. Sit point blankki. Another abomination cleansed from our lands. Uhpa pelistä pois. Hyvä homma. Ei kyllä nyt tutkita totakaan. Tulispa scoutingiin. Ei tuu. Koska mä luulen, että se sika on tuolla seuraavassa huoneessa. Swine Prince, mutta mä en ole varma. Leirrytään sit nyt jo. Circle in the dark. The battle may yet be won. Okei. Ensinnäkin otetaan toi bandit sensä. Rohkaistaan vähän uskomatoa. Stressi on kyllä niin vähän se, että mä ehkä otan ton clean gunsin, niin saadaan kunnon damagea tehtyä. Kuka kelaa mitään sairauksia? Ei oo. Noin. Sit levätään. In radiance may we find victory. Salainen huone olisi tuolla, mut ei nyt lähdetä sen perään. Koitetaan saada vaan se sika hengiltä. Blighttiin. Onnistu. Se tulee vähän sepolle stressiä. 15. Tuomio. As the fiend falls, hyvä. A faint hope blossoms. Lähtis kummatkin. Ei lähtenyt kumpikaan. Grape shotilla. Confidence surges as the enemy crumbles. Noni. Katsotaan tuleeko. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Ei ollut sika täällä. Meditator. Se nyt huono vai hyvä juttu? Okei. Seppo on kova meditoimaan. Okei, ei käynyt mitään. Ehkä toi haarniska oli se, mikä siihen vaikutti. Okei, ei se ollut täälläkään. Kato, jos sä päästäis hyvin väistetty imeydessä taistelee sitä sikaa vastaan. Awarded to the brave and the foolhardy alike. No. Nyt on sika. It is a travesty. A blundering mountain of hatred and rage. Pistetään, mikä sillä on blight resisti? 0. Okei. Okay. No blightia sitten kehi. Paitsi nyt meni kummallekin. Okei. Okay. Pitänyt olla iskemättä tähän pieneen. Oho, teinkään mä nyt ison virheen. Ei olisi pitänyt osua siihen ollenkaan, mutta mä en tajunnut, että se laittaa tohon kumpaankin sen blighti. Saadaanko se tunnattua se? Hyvä. Ei vitsi. Toivottavasti toi kuole toi pikkunen, koska sit toi varmaan suuttuu aika kovastikin.
tarvitaan nyt hiilausta. Masterfully executed. Loitti. Point blank. 16. Sitten smite. 23. Aika paha. Kuolee toi pikkunen tosta kohta. Stunnii. Kummallekki. Pistol shottii. Ei kovin hyvä. Smaittii. Judgmenttiin. Mä hiilaan kyllä itteeni. Tai nuuskamaton. Hiilaan nuuskamaton siis. The slow death. Unforeseen. Unforgiving. Sillä ei ole tätä bleeding resistiikaa. Even more horrible in death. Liquefaction cannot come soon enough. Kyllä. Sika pääs hengestään. Rahaa ei tullut kyllä kovinkaan paljon. No ei vitsi. Nymfomaani, raivotynnyri. Okei. Beating heart of the gambling hall. Now bloodless and still. Okei. Baaris ja villatalossa on alennukset käynnissä. Mä en kyllä tarvi upgradea tota. Kiva saada noin kerralla. Katsotaan. Sitten muutama noita. Sitten vaihdetaan noita. Vaihdetaan nyt kunnolla, kun kerran alkuun päästiin. Tässä on 40 ja 42. Noin. Fan the flames, mold the metal. We are raising an army. Nyt saadaan upgradeattua rank 3 aseet ja armorit. On täällä aika hyvää ykkösluokan A-luokan ryhmää tulossa. Nyt mä luulen, että täytyy rupea kouluttaa näitä.
muita tyyppejä. No nyt kyllä aikamoiset sairaudet tuli noille tyypeille. Ehkä voisin laittaa joltain joku tänne näin. Okei, the vampiric spirit se ei ole nyt niin paha. The Ague on kyllä tosi paha. Se on Dolph Lundgren. Mites täällä Seppo Hovin sairaudet? Tuo on tosi paha. Raivo Tynnyri. Seppo Hovi saa mennä hoitoon. Tonnin maksaa, ei se niin paha ole. Okei. Grave Robberille vähän stun skillia. Mä olisin lähteä kyllä nyt jollekin pitkälle reissulle. Okei, Vestalille sais nopeutta, mut sitten ei nois tunnit onnistu niin hyvin. Jää kaks viippuna, mä käytän kyllä tuon Vestalille noit stunneja, et oikein tiedä haluuks mä sitä. Otetaan tos nyt joku medium tason setti sitten. Okei. Tarnes in the Crypts. All Saints Day. Bumper Crop. Otetaan toi. Kolme Holy Relicsiä. Mut siinä on vaan sit se, et ei saa niin paljon noita aarteita mukaan, kun pitää ottaa tot. Lähdetään tolle reissulle. Rytmikana. Lörts Nieminen. Onks meidän kakkostason hiileri täällä? Kebab Jackson. Finder Salmi. Tuo pitäis kyllä pärjätä. Kato taas. Näinkö menee nyt rahaa. Niistä tulee aika paljon parempia taas. Noin. Ja skildissä. Okei, Lords Nieminen on jo ykkösleveli. Oho. Mitäs Finder Salmella oli käytössä? Melkein ottaisin ton nuijataidon mukaan vaan, koska tota... meillä on toi toinenkin hiileri kehissä. Hmm. Noin. Okei. Eli tässä on alussa noit. Otetaan tämmösiä hakkuja mukana. Muutamat avaimet. Muutamat soihdut. Mennään noille.
Okei. Okay. Lähdetään liikenteeseen. Tätä pääsee aika mukavasti kiertää ympäri. Ei tarvitse mennä mitään käytävää kahteen kertaan. Tai ehkä jotain tarvii. Ei vitsi, mä unohdin noin trinketit kokonaan. No, kyllä me pärjätään ilmankin. Salmi hoitaa. The ground quakes. Sitten niin. Eradicated. Lörsnieminen, hyvä. Blanket firää. Ai ai ai, pian damagea. Nyt ei ollut kovin hyvä. Oi oi, hyvä salmi. Hyvä salmi. Sit siit. Annihilated. Hyvä rytmi. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Kaikki vaan mukaan ja menoksi. Okei. Okay. No, sit vaan taistelemaan. Okei, mulla ei ole revenge ollenkaan. Kokeillaan. Okei. Okay. Vastusti sitä. Takariviin. Judgmenttiin. Tulee vähän oksennus naamaa. Lonkero takariviin. Continue the onslaught. Destroy them all. Mutta Iron Swanilla pystyy lyömään tonne takariviin, mikä on aika hyvä. Eli tää tosta. Confidence surges as the enemy crumbles. No, aika hyvä. Hyvin onnistu. Noin. One falls. Madot pois kuvioista. Laitetaan tosta. Oi jee, hyvä hyvä. Kebop Jacksoni pistää. Judgmenttii perään. Chopataan. As the fiend falls. Noi. A faint hope blossoms. Noni, nyt loppuu jo tilat. Noin. Nice. Jatketaan tutkimista. Laatikko. Tutkitaan. Aha. Lörtsnieminen haluu kattoo. Se oli tyhjä. Tyhjä laatikko. Ovi auki. Jatketaan. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. No, jätetään noi. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Okei, okay, eli nää on aika vanhoja tunneleita. Hämähäkkilauma, yllätettiin ne. Lonkerot takariviin. Executed with impunity. Siit niin. Another abomination. Kyllä. Cleansed from our lands. Siitä vielä. Back to the pit.
Joo. Ei ollut vähemmänkään paljon mahdollisuuksia. Packs laden with loot are often low on supplies. Tyylisiä riipustuksia. Ei ole löytynyt vielä yhtäkään quest-itemiä. Siellä on eka quest locationi. Kolme taistelua ennen sitä. Secrets and wonders can be found in the most tenebrous corners of this place. Pitäis niinku... Mitäkään mä nyt tekisin? Vaikeet päätöksiä taas. Otaks mä noin 625 mukaan ja heitä jotain menee. Ja jätän ne. Tosiaan, näitä soidut on vähän katkiikkunen juttu, että tekeekö niillä mitään. Periaatteessa kannattaisi mennä vaan täällä pimeässä. Aha, semmosia syytöksiä. Musta rutto. Kuulostaa inhottavalta. Mitäs tota tekee? Ei vitsi, toi on pahat sairaus. Lörts Nieminen, nyt sinä olet sairas. Ai ai ai. Ei osunut. Their formation is broken. Hyvä. Maintain the offensive. Rytmikana saa vähän osumaa. Nyt kokeilla Iron Swania. Hyvä. Give them no quarter. Rytmikana varmaan tarvii vähän hiilausta. Hyvä. Eikö tullu edes bleedingiä. Sit vaan Judgmentil otsaa. Iron Swania. Toi on hyvä. Hyvä skilli, kun sinne pystyy lyömään tänne takariviin. Tää ei pysty oikein tekemään mitään. Lyömään ruumiita. Wicked hack. Ei vitsi, yhdestä kiinni. Judgmenttii perään. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Tää taas kaikkee hyödyllistä. Mä en voi ottaa mitään mukaan, kun mulla on inventaario täysin. Ehkä mä otan noin pois. Ja noin pois. Täytyy ehkä rupea olemaan kantamatta noita antivenomeet ja siteitä mukana, kun mä aina heitä vaan ne sit menee loppujen lopuksi. Nyt mä kuitenkin tuun tarviin niitä. Hyvä. Oksennusta Niemisen syliin. Se on jo muutenkin ihan sairas. Ja nyt tuli just bleedingi. Just kun mä hankkiudun eroon niistä siteistä. No, ei se mitään. Mulla on hyvät healerit täällä. Oi, oi, oi. Oh-oh. Iron Swania takariviin. Eka pois pelistä. Nyt kyllä, nyt kunnon damage. Yes, yes. Hyvä. Nyt kun on hiilautu.
Nolla. Nyt just tulee näitä blightteja ja bleedingä. Just kun mä heitin meneen. Niin vitsi. No onneksi mulla on kaksi healeria. Joo. Tänään yksi mato. Choppii. A trifling victory, but a victory nonetheless. Okei, no se pääs noista blightista ja bleedingista ainakin eroon. Se oli hyvä homma. Ehkä mun täytyy pitää... Darkness closes in. Toi tuota huilitauko. Leiritymistauko. Ton seuraava huone taistelun jälkeen. Kuukava naamaa. Joo. Ei mä odot mahtanut mitään. This expedition at least promises success. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. En mahu mitään kyytiä. No harmi. Noniin. Nyt levätään. A moment of respite. A chance to steel oneself against the coming horrors. Joo taas. Vähän rohkaisua. Noni, ei tuotu nighttime ambushia. Okei. No, hoidetaan tosta vielä haavoin vähän. Ihan hyvä tilanne. Ei oo kauhean stressaantunut väkiä. Heltit on täysillä ja... The light. The promise of safety. Noni. Mennään täältä. Matka jatkuu. Jahas, lisää seksihulluja. Joo joo. Oi oi. Watch your step. Joo, täytyy varoa. Joo, pitää pysyä rohkeana. Vitsi. Taas trappi. Mechanical hazards, possessed by evil intent. Noniin. Nyt olisi tilaa noille aarteillekin tuolla inventaariossa. No niin, hyvä. Yllätyshyökkäys. Judgmenttiin vaan heti. Kakkosrivi. Nice. Otetaan tosta sikaa eturiviin. Noin. Tulee vähän verta. Eli stressi aiheuttaa pois. Chopilla naamaa. Ihan ok. Bleedingi. Kyllä. Tipahti siihen.
Antaa vähän hiiliä. No aika vähän. Antaa vähän stunnia. Vaikka olla stun skill chance pienennetty, niin silti onnistu. Tyhjennetään noin ruumiit pois tuosta edestä. Ja... ei se väisti. Judgment. Yksi jäi. Ja nyt se ehtii tähän damagea. Aika paljon vielä. Noni, päästiin siitäkin eroon. Success so clearly in view. Kaikki on syöty jo. Or is it merely a trick of the light? Sinne meni safkaa. Enää on paljon mahdollisuuksia, missä ne voi olla ne. Carelessness will find no clemency in this place. Steady. Tuo on aika hyvä. Täällä on yksi. Olisiko sitten täällä yksi? Ei oo. Pakko mennä takas. Pari käytävää enää, missä ne voi olla. Hyvä. Kyllä tää on aika hyvin mennyt tää reissu. Safkat riittää. Jonkin verran ollaan saatu massia ja kaikkea. Huhhuh. Paitsi että tää Lörts Nieminen on vaan tää... tää on niin pahasti sairastunut täällä reissulla, että... se on harmi. Siihen menee rahaa tai... tai sit se on vaan pakko jättää huonommaksi toi hahmo. Ehkä mä... oon jonkun verran kiintynyt tuohon Lörts Niemiseen, niin mä silleen viittis... haluis heittää sitä pois. Se on semmonen, kun mä yleensä näissä peleissä, niin... tosi helposti kiinnyn näihin hahmoihin. Sen tätä peliä on vähän... no niin, rankka pelaa. Joo, tai jos sais... no ei kyllä jatketa. Ei jatketa reissua. Tää saa kelvata. Olis voinut mennä paremminkin. Tosi vähän saatiin mitä... deadly. 1% kritikaalia. Okei. Tästä ruvasi aika hankala tapaus tuosta Lörts Niemisestä. Eskä sillä antaa potkut. The twisting tunnels no longer exhale the toxic stench of degeneracy. Okei. Warrensiin kannattaisi ehkä mennä seuraavalla reissulla. Mut katsotaan sitä hommaa itse asiassa ensi jaksossa. Kiitoksia seurasta ja nähdään taas. Moi moi.